tulla, Lurjus. Heitämme sinut tyrmään ennen kuin on pimeää, niin että rotat näkevät, mitä saavat syödäkseen. Liikettä niveliin sekin ryökäle. Mikä sinua huolettaa? Herra Sörfi, miksi teidän täytyy kohdella ihmisiä noin? He saavat ansiosa mukaan. Mitä he ovat nyt tehneet? Heiltä löytyi varastettua rahaa. He eivät varmasti ole varkaita, vaan ahkeria maanviljelijöitä. He ovat samassa juodessa veronkantajani ryöstäneiden lainsuojattomien kanssa. Vangitkaa sitten lainsuojattomat, rangaiskaa heitä. Kaikki asiat hoidetaan aikanaan. Kuin myös illallinen. Hilda, toivon, että marionneito ei anna meidän tänään taas odottaa. Ole kiltti ja mene kertomaan hänelle, että odotan hänen liittyvän seuraani. Pyydän häntä laittautumaan valmiiksi. Kun Robin Hood kulkee tästä, hän yrittää kuitenkin pelastaa heidät. Hän kuulee tästä varmasti, sillä hän tuntuu kuulemaan jokaisesta liikkeestä. Herrani, älkää suotta vakoja murehtiko, jos täällä on vakoja, hän ei enää pitkään jää minulta näkemättä. Toivon niin, jos se kestää kovin pitkään, silmäsi alkavat jo heikitä vanhuuttaan. Illallinen oli mainio. Marion, olet nyt puoli vuotta nauttinut erinomaisia aterioita minun pöydässäni. Etkö harkitsisi kosintaani uudelleen? Takaan, että sinulta ei enää koskaan puuttuisi mitään. Ei, en voi. Kenties keskustelemme siitä sitten, kun isäni palaa pyhästä maasta. En toivoisi teille hetkenkään murhetta, mutta teidän täytyy ymmärtää, että hänen turvallisuudestaan ei ole mitään takeita. Hän palaa kyllä. Olen varma siitä. Mene nyt levolle, jos sallitte. Jääkää toki vielä hetkeksi. Suokaa anteeksi, herrani, mutta olen kovin uupunut. Sitten en pidättele teitä. Jos hänen isänsä joskus palaa, tiedän, ettei hän suostu avioliittomme. Olkaa huoletta, herrani. Muistakaa, että lupasin, ettei herra Jarli enää koskaan astu Englantiin jalanlankaan. On todella lohdullista tietää, että minulla on noin luotettava apulaisseriffi. Luottamus on kovin voimakas sana. En koskaan turvautuisi sellaiseen kieleen. Tyytykäämme sanomaan, että ilman teitä en voisi olla varma näin hyvästä ruoasta ja mukavasta elämästä. Enkö ole sinulle sen enempää kuin työnantaja? Ja minä olen teille väline asemanne säilyttämiseen. Älköön meistä kumpikaan ylittäkö näitä rajoja. Auta minua kiireesti riisumaan tämä viitta. Marion, et saa lähteä tänä yönä. Apulaisseriffi epäilee joka ikistä. Avaa solmu. Mitä nopeammin lähden, sitä nopeammin palaan. Olen valmis. Missä köysi on? Auta minua. Pidä kiirettä. Kylläpä tänä yönä on hiljaista. Enpä tiedä, minusta... Yövartijat! Yövartijat! Mitä tämä on? Miksi kutsut vartioita? Kuulin, kun linnasta laukkasi ulos hevonen. Hänen täytyi olla se petturi, joka vie viestejä Robin Hoodille.
Hän se voi olla. Tutkitaan kaikki makuukammarit. Jos jokin niistä on tyhjä, saamme tietää, kuka vakoja on. Ja kun se mies palaa, häntä odottaa hirsipuu. Ehkä hän on nainen. Nainenko? Tiedät, että vain hyvin harva nainen tietää aikeni. Marionneidon kamarin tutkiminen ei varmaankaan vie kauan. Älä ole typerä. Marion ei ole vakoja. Voisin luottaa... Sanoin jo, että puhutte luottamuksesta liian kevyesti. Niin todella sanoit. Menkäämme yhdessä hänen kamarinsa ja todistakaamme, että olet väärässä. Hyvät herrat, onko jokin vielä? Vartija kutsui yövartioita. Linnassa on ilmeisesti tunkeilija. Olin huolissani teistä. Kiitos huolenpidostanne, mutta hän ei ole täällä, kuten näette, vaan minä ja Hilda, joka nukkuu makuuhuoneessaan. Onpa helpotus, että olette täällä yksin. Toivotan teille hyvää yötä. Emme enää häiritse teitä, meillä on muitakin kamareita tutkittavana. Toivottavasti löydätte sen miehen. Hyvää yötä. Herkullinen päivällinen. Itse kuningas Rickhardikin olisi ylpeä näin mainiosta paistista. Niin varmasti olisi. Se oli tehty hänen omasta peurastaan. Hän ei suuttuisi yhden peuran kaatamisesta näin uskolliselle alamaisille. Ei tietenkään. Eläköön, hyvä kuningas Rickhard. Joku loukkaantui. Älä unohda näitä. Tämä saattaa taas olla apulaiselfin juonia. Anteeksi. Jääkää te tähän. Apua. Älä sure, poikaseni. Minä autan sinua. Oletpa kiltti. No niin, pysyhän paikallasi. Kiitos, hyvä herra. Hevoseni liukastui mudassa. Sen kyllä huomaa. Olet yltä päältä mudassa. Läimäytin sinua jo kerran, Robin Hood. Älä luulekaan, nulikka, ellet halua miehistyä ennen aikojasi. Lakkaa puhumasta tuollaisia, köntys. Käytä silmiäsi. Suoka anteeksi, neiti. Minä en tiedä. Kuka tuo on? Kerron matkalla leiriin. Kuka tuo jättiläinen on? Hän on iloisista veikoistamme uusin. Tapasin hänet tänä iltapäivänä joella. Tiedät, miten kapea silta on. Halusin ylittää sen, ja niin halusi hänkin. Toisen meistä täytyy perääntyä. Se olet sitten sinä. Ei tule kuuloonkaan. Tee tietä paremmallesi. Minua ei ole vielä päihitetty. Vai niin? Valmistaudupa tähän. Hän nosti minut ilmaan yhdellä kädellä ja paiskasi minut joen töntärelle. Sä nähdit pyrstöllesi. Niin, mutta kun muut iloiset veikot tulivat, hän näytti käsittävän kuka olen. Hän pyysi anteeksi ja halusi liittyä joukkoomme. Mikä hänen nimensä on? Hänen oikean nimensä on John Little, mutta ristin tuollaisen körilän pikku Johniksi. Hän on varmasti suuri apu. Marion. Tiedät, että minusta on mukava tavata sinua, mutta eikö tämä ole liian vaarallista? Seriffi ja apulaisseriffi eivät ole täysiä hölmöjä. Eivätkö? Et ole kuullut uusinta juonta. Mutta sinä kerrot sen. Kerron juonen ja sen, mitä meidän pitää tehdä. Kiitos. He pidättivät 6 melkasterilaista. Miksi? He ottivat antamasi rahat. Nehän olivat alun perin heidän. Kun varastit ne olivat jo seriffin. He näkivät nälkää korkeiden verojen takia. Seriffi tietää, että he jatkavat ahkeroimista, kun eivät ole kuolleet nälkään. Kun he elävät, he maksavat veroa. Eivät maksa, jos voin auttaa. Sitä tulinkin kertomaan. Et saa auttaa vankea mitenkään. Mutta Marion! Kuuntele. Seriffi ei vahingoita 6 veronmaksajaa, mutta käyttää heitä syöttinä napatakseen sinne.
Niin, ymmärrän. Hän kyllästyy pian odottamaan sinua ja vapauttaa heidän. Olet hyvin viisas, suloinen Marion. Lemmen asioissa en taida olla kovin viisas. Voi, Marion. Ei, ei enää. En pysty kertomaan mitään. En tiedä mitään. Unohda hänet. Kokeile seuraavaa. Herrani, ette kai kiduta näitä miehiä? Kidutus on kovin voimakas sana. Ei, ei. Apulaisserfi vain haluaa hiukan tietoa. Olen pahoillani, jos tämä tuottaa teille mielipahaa, mutta jonkun näistä talonpoista täytyy tietää, kuka välittää tietoa Robin Hoodille. Ette voi tietää sitä. Marion kulta, voitteko selittää tämän? Aina kun veronkantajani kuljettavat rahaa servuuden metsässä, se lainsuojatun tietää, että on aika pysäyttää heidät. Hän ei hyökkää, kun he ovat tyhjin käsin. No ehkä joku linnassa oleva vie hänelle viestejä. Se selviää pian. Apulaisseriffi vie tänään miehensä Melkasterin kylään ja kerää uudestaan kaikki verot, jotka Robin Hood on varastanut. Jos hän joutuu hankaluuksiin laisuojattomien kanssa, tiedämme, että joukossamme on ilmiantaja. Mutta ette tiedä, kuka se on. Apulaisseriffi on järjestänyt joka ikkunan vartijan. Kukaan ei liiku askeltakaan hänen tietämättään. Hilda, täällä ei ole ikkunoita ja ilmapiiri saa minut voimaan pahoin. Mennään raittiiseen ilmaan. Näkemiin, hyvät naiset. Näkemiin, herrani. Näkemiin. Jatka vain. Marion, et voi olla niin typerä. Hän on vakavissaan. Apulaisserfi ei luota kehenkään. Kuinka saan Robinille tiedon verojen keruusta? Et kuinkaan. Robinin täytyy selvitä ilman sinua. Päästäkää minut alas! Päästäkää minut pois täältä! Hyvänen aika sentään. Ja minä kun luulin pyydystäneeni päivällistä. Näytänkö minä peuralta? Päästä minut alas senkin turpean rupikonna. Noinko te puhuttelette hengen miestä, hyvä herra? Niin, jos hän on salametsästäjä. Mitä hyödyn siitä, että vapautan teidät? Takaan, että voit kulkea turvallisesti metsän halki. Olet ehkä kuullut minusta. Olen Robin Hood. Juuri sinua tulikin tapaamaan. Annahan kun autan. Nyrjäytin nilkkani. Tartu käsipuoleeni, niin autan sinut virran yli. Se ei riitä. Kannat minun sen yli. Pelkäänpä, että erehdyt, herraseni. Sinun on syytä pelätä vain sitä, että tuikkaan puukkoni ihraan, joka sinua ympäröi. Ala mennä. En tiedä, kuinka syvää vesi on. Voit pysähtyä, kun se ulottuu leukaani. Älä pelkää kylmää. Olet niin hyvin topattu, ettei valele. Älä pysähdy. Suoriudut mainiosti. Ja nyt vielä paremmin. Oh! Tuo oli kovin epäystävällistä, munkkiseni. Tämä on vielä epäystävällisempää. Ei enää. Minä hävisin. Minusta voisit sanoa tuon vilpittömämmin. En enää pysty puhumaan. Pystyt kai sentään vastaamaan pyyntöni myöntävästi. Mikä se on? Haluan liittyä Robin Hoodin iloisiin veikkoihin. Jos et nouse päältäni, niin iloiset veikot elelevät pian ilman Robin Hoodia. Sua anteeksi. Ei käsitä omaa painoani. Kerrotko sinä nyt nimesi? Nimeni on haihtunut mielestäni. Niin kauan ovat julmat, ajattelemattomat miehet, joiden kanssa jaan pöytäni, pilkanneet ruokahaluani. Tottelen nykyään vain nimeä Tuk. Munkki Tuk.
harmi kyllä. Ha! Ole siis tästä lähin munkki tukki. Palataan leiriin. Päivällinen odottaa ja sinulla on varmaan nälkä. Mitä näette, herrani? Pelkäänpä, että apulaisserfi on kuulunut vastarintaan Melkasterissa. Kuinka niin? Näettekö savun? Onko kätyrinne sytyttänyt kylän tuleen? Niin, siinä on täytynyt käydä. Onpa harmillista. Älkää polttako enempää. Meillä ei ole teille penniäkään. Tiedän, että Robin Hood palautti teille 3 viikkoa sitten keräämämme verot. Maksakaa velkanne, niin en polta enempää näitä koiran koppeja. Ette voi ottaa enempää kuin mitä meillä on. Otan sen, mitä seriffille kuuluu. Tai teille ei jää ainoatakaan taloa. Minusta on mukavaa kuunnella, kun soitat tuota liittoa. Totta tosiaan. Se kiihottaa ruokahaluamme. Seis, Will. Marionneidon täytyy kuulla tämä. Ellen aivan erehdy, hän tulee näillä hetkillä. Auttakaa häntä. Hän loukkaantui. Toi ei ole Marion, vaan Simon Melkasterista. Ainakin hänen mielensä. Ruumista ei tai olla mennyttä. Tuk. Tuo kolpakko olutta. Pystytkö puhumaan? Pystyn, mutta et ilahdu siitä, mitä sanon. Apulaisheriffi poltti Melkasterin kylän poroksi. Siis mitä? Kätkimme palauttamasi verorahat, kun 6 kyläläistä me pidätettiin. Pelkäsimme, että ne löydetään meiltä. Se oli järkevää. Paitsi kun tiedämme, miten pitkälle sheriffi ja apulaisheriffi menevät rahan takia. Hys, Robin! Tuolta tulee taas hevonen. Sinua seurattiin. John, voitko hoitaa tämän? Oi toki. Haukuin sinua kentykseksi jo viimeksi tolvana. Älkää, neiti hyvä. Nouse. Minulla on asiaa Robinille. Se on hiukan myöhäistä. Älä nyt minulle suutu. Tiesit varmasti, mitä sheriffi aikoo. En tiennyt. Ja vaikka olisinkin tiennyt, en olisi voinut tulla aiemmin. Apulaisheriffi tarkkailee minua. Älkähän nyt. On turhaa riidellä. Jos pitäisit silmäsi auki, etkä leikkisi salametsästä ja olisit nähnyt savun niin kuin minäkin. Liian myöhään. Älkää. Riitelemällä emme pääse puusta pitkään. Anteeksi, Pikku John. Anteeksi, Marion. En minä sinulle ole vihainen, armaani. Enkä minä sinulle. Mitä teemme, Marion? Minulla on vain 1 ajatus, eikä sekään ole kovin hyvä. Se on 1 enemmän kuin minulla. Ennen kuin Punavi liittyi joukkoosi, hän oli trubaduuri, eikö niin? Niin oli. Kuuntelin usein hänen soittoon. Hän oli mainio. Mitä aiot, Marion? Will ryhtyköön entisen ammattiinsa. Kukaan Nottinghamissa ei tiedä, että hän kuuluu joukkoosi. Hän voi laulaa linnassa elantonsa eteen ja kadota yöhön, kun haluaa. Marion, tuo on loistava ajatus. Kiitos. Mutta kysytään, mitä mieltä Will on. Huomenta. Voisitteko esitellä minut sheriffille? Hän on tuolta. Hyvä herra sheriffi. Odottakaa hetkinen. Kutsuit minua lauluniekka. Niin herrani, mutta anteeksi vain. En ole lauluniekka, minä olen trubaduuri. Ero on pieni. Niin, mutta ero kuitenkin.
Se takaa muutaman illan viihdykkeen, uusia lauluja ja tarinoita. Entä hinta? Se ei ole korkea. Illallinen, vuode ja kenties toinen ateria. Saat illallisen ja sinulle sijataan vuode talliin. Kaiken muun saat etsiä itse. Tuosta en voi kieltäytyä. Mene pesytymään ja ole illallisaikaan valmiina laulamaan. Kuka tuo muukalainen on? Hän on kiertävä lauluniakka, joka haluaa laulaa ruokapalkalla. En ole nähnyt häntä. Kukahan hän on ja mitä hän täällä tekee? Löydät varmasti varsin pian vastaukset noihin kysymyksiin. Ei ole vuoteen tuhanteen nähty miestä ihmeiden. Ei tule vuoteen tuhanteen veroista leijona mieleen. Laulaisivat vanua kulkurit jostain muustakin kuin Richard leijonan mielestä. Herrani, kansa rakastaa kuningastaan. Ehkä rakastaakin, mutta se on myös unohtanut hänet. Vuoteen tuhanteen nähty miestä ihmeiden. Ei tule vuoteen tuhanteen veroista leijona mieleen. Hän istui valtaistumellaan ja kantoi ylvänä kruunuaan. Ei ole vuoteen tuhanteen nähty miestä ihmeiden. Ei tule vuoteen tuhanteen veroista leijona mieleen. Nyt näette, miten Nottinghamin linnassa käsitellään vakoojia. Vakoojia? Hän on Robin Hoodin miehiä. Oh, se ei voi olla totta. Apulaisseriffi ei valehtelisi, kultaseni. Viekää hänet tyrmään. Mitä te teette hänelle? Älä sinä vaivaa päätäsi, sillä apulaisseriffi kyllä tietää, miten häntä kohdellaan. Me kaikki tiedämme, mitä se tarkoittaa. Tuo oli tosi hyvä juttu. Olen aina nauttinut hyvistä tarinoista ja kerrot niitä paremmin kuin useimmat. Sinullakin taitaa olla tarinoita kerrottavaksi. Kukaan munkki ei ole kasvanut noin muhkeaksi luostarin ruuilla. Kana sieltä ja ankka täältä eivät vedä vertoja kultaharkkoja pullistelevalle satulalaukuille. Tuo ei voi olla Marion. Hänen ei nyt tarvitse lähteä linnasta kuin viltua viestit. Parempi katsoa kuin katua. Käyn vilkaisemassa. Jos se on Marion, yritä olla satuttamatta häntä. Hidasta! John, Marion tässä. Mene pois tieltä. Nyt on kiire. Marion, on mukava nähdä sinut, mutta miksi tulit? Joku tunnisti Vilin ja hänet teljettiin linnan tyrmään. Apulaisseriffi kiduttaa häntä. Hidasta vähän. Tie
tiedän, kuinka tässä käy. Jos hänet saadaan kertomaan, miten tänne pääsee, seriffi käskee tänne koko kreivikunnan sotilaan. Heitä on 100 jokaista miestäsi kohti. Will pitää vapauttaa ennen kuin apulaisseriffi pakottaa hänet puhumaan. Huomenna meillä on hyvä tilaisuus. Seriffi järjestää jousiammuntakisan linnan pihalla. Palkintona on pussillinen kultaa, joten ihmisiä tulee kaikkialta. Muutama teistä pystyy helposti livahtamaan sisään vartioiden ohi. Jos saamme pujattua vartioita, voimme samantien osallistua kisaan. Onkin mukavaa viedä seriffin rahat varastamatta niitä. Menette liian pitkälle. Linnan pihalle pääsemisen ei pitäisi olla vaikeaa, mutta jos osallistutte kilpailuun, teidät tunnistetaan. Marion, tällä kertaa en kuuntele sinua. Olen samaa mieltä kuin Robin. Jos onnistumme tässä, nimemme jäävät ikuisesti historiaan. Ja jos ette onnistu, päädytte mullan alle pää eri arkussa. Kypsi appelsiine idästä isoja mehukkaita appelsiineja. 4 kourallista pennyllä, kastanjoita. Nauhoja, hieno hiesnauha rouvalle. Pastejoita, pastejoita. Kuka haluaa herkullisia pastejoita? Kastanjoita, 4 kourallista pennyllä. Hienoja hiusnauhoja rouvalle. Hienoja hiusnauhoja. Hienoja hiusnauhoja rouvalle. 4 kourallista pennyllä, kastanjoita. Kypsiä appelsiineja idästä, isoja mehukkaita appelsiineja. Isoja ja kypsiä kastanjoita, 4 kourallista pennyllä kastanjoita. Kypsiä appelsiineja, isoja mehukkaita appelsiineja. Herkullisia kastanjoita, isoja ja kypsiä, 4 kourallista pennyllä. Kerropa, mikä sinua naurattaa. Anteeksi, John, mutta sanonta siankorvasta ei saa silkkikukkaroa tarkoittaa varmaankin sinua. Robin, jos pystyisin liikuttamaan käsiäni tässä takissa, panisin sinut syömään sanasi. Kuulkaat, kuulkaat! Aamun ensimmäinen kisa käydään seriffin 2 parhaan jousiampujan välillä. Tämän erän voittaja koettaa sitten päihittää kenet tahansa, joka tohtii hänet haastaa. Hiljaisuus! Hiljaisuus! Kilpailu alkakoon! Se nousukas Robin Hood on täällä. Hän ei voi vastustaa tilaisuutta päästä rehentelemään. Suunnitelmassa se on yksi vika. Miten tunnistat hänet? Englannissa on vain yksi mies, joka pystyy päihittämään mestarinne. Se mies pidätetään ja hänen todistetaan olevan Robin Hood. Uskokaa pois. Teille voi olla kovin nolloa, jos erehdytte. Hän on jossain täällä. Kun kaikki katsovat noita tolloja, sinä livahdat tyrmään, useimmat vartijat ovat lähteneet paikoiltaan katsomaan kisoja. Hyvä on, Robin. Tähdätkää! Ampukaa! Ensimmäisen erän voitti mestari Hug. Valmistautukaa ampumaan taas. Tähdätkää! Ampukaa! Toisen erään voitti Peter. Pysähdy! Jos räpäytät silmässäkään, saat seipästä. En tästä ainakaan. Kaksi erää Peterille. Hän voittaa koko kilpailun! Mestari on löytynyt.
Kuka haastaa hänet? Panoksena on pussukka täynnä kultaa. Otan sen. Älähän hoppuile, muukalainen. Sinun pitää ensin voittaa. Niin aionkin. Mikä nimesi on? Uskollinen kuningas Rickardille. Rickardille, astu viivalle ja tähtää. Ampukaa! Tuo tuomitaan tasapeliksi. Valmistautukaa ampumaan taas. Puna Will! Will! Olen täällä, John. Kuinka pääsit tänne? Se oli hankalampaa kuin sinulle. Sinun kielesi on niin terävä, että voisit katkaista sillä vaikka kalterit. Ehkä jätän sinut tänne opettelemaan kiitollisuutta. Ei, älä ihmeessä. Ole sitten hiljaa. Viekää yksi maalitaulu pois. Mestarin ratkaiseminen näyttää olevan vaikeaa, joten saatte nyt ampua yhteen maalitauluun. Peter, ampu ensin. Tähtää. Ammu. Nyt on sinun vuorosi, uskollinen kuningas Rickardille. Tähtää. Ammu. Voititte, hyvä herra. Valmistautukaa toiseen erään. Näin sitä pitää. Hienosti tehty. Kiitos, Pikku John. Mennään ylös suojelemaan Robinia. Ota uusiksi. Paras lähtö. Ilomielin. Hetkinen! Haluan lyödä komean vedon. Teet tuo uudestaan, niin saat tämän sen toisen lisäksi. Jos teen sen vielä kaksi kertaa, mitä sitten saan? Olisiko tämä reilu palkinto? Ilahtuisin tuosta enemmän kuin mistään. Valmistaudu ampumaan uudestaan. Suunnitelmasi osoittautui mainioksi. Ovatko miehet valmiina? Kun minä annan merkin, tusina miestä tarraa häneen kiinni. Ammu kun haluat. Se on varmasti hän. Pidätä hänet. Hän lupasi tehdä sen kahdesti. Katsotaan, miten hyvä tuo kerskuri oikeasti on. Sotilaat, vangitkaa Robin Hood! Tussukansalaisi, joka nappaa Robin Hoodin! Tämän noin vähällä. Et selvästikään tarvitse tätä.
oli täällä, nenäsi edessä ja päästit hänet karkuun. Herrani, en tiennyt, että hän on niin nopea älyinen. Sinuun verrattuna aasikin on huiman nokkela. Oi, vaikene. En pidä häviämisestä. En pidä ihmisistä, jotka vievät minulta omaisuuttani. Ja minä en myöskään pidä pettymyksistä. Marion, olin tänään vähällä saada kiinni pahimman viholliseni, mutta hän pakeni. Oikeudenmukainen korvaus olisi minun mielestäni se, että käännyn sydämestäni inhoamani ihmisen luota sydämeni valitun puoleen. Päätämme hääpäivän. Tiedätte, että se on mahdotonta. Kättäni ei voi luvata kellekään ennen kuin isäni palaa ristiretkeltä ja antaa siunauksensa. Puolet sotilaista, joita Rickardilla oli mukanaan, ei koskaan palaa Englantiin. Isäsi on aina ollut rauhan kannattaja, joka ei hallitse sotataitoja. Hän on oiva maalitaulu saraseenien miekalle. Olen holhojasi ja minulla on oikeus käyttää sinun isäsi määräysvaltaa. Eikä ole! Kyllä todellakin on, armas neitiseni. Meidät vihitään heinäkuun 15. päivänä. Ei! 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 Heinäkuun 15. päivänä on varmasti kaunis ilma. Onpa hyvä, että tulin ajatelleeksi sitä. Todellakin, jos saan sanoa, niin uuden asunne loisto vetää vertoja sään upealle kirkkaudelle. Häihin on vain muutama tunti ja silti rukoilen ihmettä, joka pelastaa minut tältä kurjalta kohtalolta. Emme voi luottaa ihmeisiin. Meidän täytyy keksiä jotain. Mielessäni pyörii vain Robin. Miten hän voi sallia tällaisen? Tällä kertaa Robinkaan ei ehkä pystyisi auttamaan. Seriffi kaksinkertaistaa jälleen vartijoiden määrän, vaikka koko linna on lukittu ja salvattu joka yö 2 viikon ajan. Joka yö? Siinä se! Mikä? Hän on yöllä tellennyt koko linnan kuin vankilan, mutta en ole yrittänyt ulos päivällä. Lähdetkö nyt? Totta tosiaan. Mutta Marion, kun pukeudun sinun vaatteisesi yöllä, pimeys kätkee erilaisuutemme. Jos joku tulee etsimään sinua, kun olet poissa, he tunnistavat minut heti. Eivät, jos on tämä on ylläsi. Jos olet vihkipuvussa, tämä peittää kasvosi. Ehdin käydä Robinin luona ja palata ennen puolta päivää, ennen kuin se hirviö työntää sormuksen sormiin. Toivottavasti en haluaisi nähdä Danielin ilmettä, kun hän palaa ristiretkeltä ja huomaa vaimonsa menneen toisiin naimisiin. Ja mikä pahinta, toinen miehesi on Nottinghamin seriffi. Mene nopeasti ja ole 2 verroin varovaisempi kuin ennen. Tulen takaisin ennen kuin ehdit kaivata minua. Pysykää paikoillanne. Olette helppoja maalitauluja nuolille. Kuka siellä puhuu? Minä. Sinusta ei tarvitse kantaa huolta. Ehkä tästä tarvitsee. Ovatko nämä lainsuojattomia, joita sanotaan iloisiksi veikoiksi? Kyllä ovat. Ja sinä olet Robin Hood, joka antoi heille sen. Niin olen. Olen kuullut, että Robin Hood varastaa vain rikkailta ja antaa saaliinsa köyhille. Olette kuulleet aivan oikein. Miksi sitten pysäytitte joukon rahattomia munkkeja? Nottinghamin seriffi joutuu mihin tahansa temppuihin kuljettaakseen julmat veronkantajansa metsän halki. Ja te epäilette, että me olemme naamioituneita veronkantajia. Niin juuri se on. Ei aivan niin. Mutta se on puoliksi totta. Olemme naamioituneet. Kuningas Rickard. Hän on kuningas. Hän on kuningas Rickard. Rickard. Hän on kuningas. Hän on kuningas. Hän on kuningas. Asemani muuttui nopeasti, eikö vain, Robin? Nouskaa ylös vain. Teidän majesteettinne, tervetuloa takaisin. Pyydän töykeä käytöstämme, mitä nöyrimin anteeksi. Minun pitäisi luultavasti mestauttaa teidät. Mutta teidän on kenties pakotettu hurjaan käytökseen. Heidän majesteettinen, saanko vielä aikana hetken?
Haluan tiedottaa, missä tilassa valtakunta on, kun veljeni on hallinnut sitä poissa ollessanne. Munkki, tiedän, kuinka kansa kärsii hirmuvaltioiden vallassa. Siksi tulinkin tänne naamioituneena. Me uskolliset alaiset, ne toivotamme teidät tervetulleeksi. Uskolliset alamaiset eivät kasvata tuollaista ympärysmittaa aavimatta kuninkaan peuroja. Olen silloin tällöin kellistänyt muutaman. Älä pelkää, paksumaa. Saat rikkomuksesi anteeksi ja niin saatte te muutkin. Näiden on palattava linnaan. Robin, anteeksi, teidän majesteettinne, tänne tulee joku. Robin, ota jousesi ja tule mukaan. Hei, rauhoituhan nyt. Aika ei ole hukattavana. Pidä kiirettä, tai Hilda naitetaan seriffille. Mitä? Mitä? Suonteeksi, olemme vasta tulleet tähän maahan, emmekä käsitä mistä puhut. Kamarineitoni Hilda naitetaan Nottinghamin seriffille. Se on kauheaa. Hän on kuningas Rickardin ritarin maailma. Pyhimykset soikoon. Miksi hän menee toisiin naimisiin? Tilanne on epätoivoinen. Seriffi yrittää pakottaa minut vaimokseen ja Hilda astui tilalleni siksi aikaa, kun hain Robinin apua. Älkää kuulustelko minua enempää. Vain Robin voi auttaa meitä. Älkähän hätäilkö, Marion. Nämä munkit voivat kenties auttaa. Anna sitten heille jouset ja lähdetään. Jousikin olisi mukavaa, mutta olen aina pitänyt enemmän tästä. Ja minä viihdyn enemmän tämä kädessäni. Entäs sinä? Tiedätte, miten hyvin hallitsen tämän nuijan. Robin, keitä nämä munkit ovat? Tuo, jolla on kuninkaan vaakunalla koristettu leveäteräinen miekka, on Rickard Leijonan mieli. Tuossa ovat klosterin apotti ja hänen kappalaisensa. Tuo, jolla on tappara, sinun isäsi kultaseni. Oh. Hei, Marion. Daniel, luojan kiitos, että tulit. Mennään kiireesti, tai Hilda joutuu seriffin vaimoksi minun sihastani. Tehkää jotain ennen kuin pyörryn. Nyt ei sovi ruveta hienoksi neidiksi. Tämä on iloinen seure, mutta vitkastelemme liikaa. Totta puhut, muhkea munkki. Harniskoikaa ratsut ja hypätkää vaunuihin. Seriffi odottaa, armonneiti. Sano hänelle, että tulen pian. Pian ei riitä. Hän haluaa teidät sinne nyt. Odottakaa hetki, kun kokoan itseni. Tämä on iso askel. Sen voi ottaa vain panemalla tossua toisin eteen. Tulkaa heti. Odota hetki. Minua pyörryttää. Jos pyörrytte, minun täytyy kantaa teidät. Menette kappeliin tavalla tai toisella. Uskokaa pois. Tappurasta ei ole
ole nyt hyötyä. Mutta se on muuten kiinni. Mutta ei miellyttänyt. Pane toimeksi. En ole koskaan toimittanut tällaista seremoniaa. Keksi jotain. Lue se sormuslitania. Uskoisin, että se on tässä. Benedict Domine Avonisani. Olen halunnut tätä jo pitkään. Kukaan ei nyt riistä minulta tätä iloa. Olen kyllästynyt tähän peliin. Katsotaan, miten selvinnyt reilusta ottelusta. Mitä siellä tapahtuu? Avatko ovi? Eiköhän totella. Takanasi! Kuninkaan nimessä, avatkaa tämä ovi! Mieheni Danielin laita teidän majesteettinne. Kysypää häneltä itseltään. Voi kiitos ja ylistys. On parempi, että katson kuinka Marion voi. No niin, nyt olisi upea hääpäivä. Olisi sääli heittää se hukkaan. Robin, Marion. No niin. Klosterin apotti on tänään toimittamassa vihkimisen. Herra Jaarli luovuttamassa morsiamme ja sulhaspoike on mielinmäärin. Seriffi on varmasti järjestänyt loistokkaat juhlat. Ja Hilda haluaisi palauttaa puvun, jonka hän lainasi Marionilta. En keksi yhtään syytä, miksi me sittenkin voisi juhlia häitä. Teidän majesteettinne, täältä puuttuu yksi asia. Mikä Marion kulta? Ette ole antanut lahjaa. Älä huoli. Saatte mitä ikinä pyydätte. Tiedän mitä haluaisimme. Sheriffin sellin avaimen. Ilman muuta. Ja apulaisheriffin sellin avain haudataan korkeimman tammen juurelle rakkaaseen Sherwoodin metsäänne. Hahahaha.